Onpas liukasta. Eikä lähdetä kuivittamaan ja laittamaan korvamerkkiä. Teekö nää kameran kanssa? Vähän ajattelin kuvailla, että minkälaista meidän arkinen aherrus on. Joo, no lähdetään kuivittamaan. Onko Yes. se Eerossa? Eero, ota tuo 90, niin vasta. Joo. Lähtöpaa. Sano. Pääsenkö kyytiin? Pias. Yes. Kuivitettavaa menee paljon. No, paali per päivä mä otan tuon keskimäärin kuivittaa. Pakkasella vähän vähemmän, mutta Siellä on, ja plussassa kelissä. poika sai nimekseen Nestori. Kirjavapäinen. Ja siitä lähtee paaliselppurista. Jos lähtee. Teetkö Antti kuivitustesti? Sanotaan, että silloin on tarpeeksi kuiviketta, kun pystyy istumaan aika haalarin persuuskasta. Ja pehku pitää olla hyvä, tai siis sehän on vähän kiinni syksystä, saako hyvää. Meillä on myös ollut tuuri, että ollaan saatu. Nyt taitaa olla vehnänpehkua tämä. Eero! Rupea vaan noistamaan paaleja! No niin, pylly kuivitukseen, että pysyykö kuivana. Älä pyssy. Työaikana ei maata. Nyt hommiin siitä ukko. Saas katso sitä karjan tarkkailua, mitä tässä tehdään. Ja vaikka rapsutuspuita on, niin silti aina kun silppuri pysähtyy, tai traktori yleensäkin jossain hommissa, niin heti mennään sinne rapsuttamaan. Aika vihaisia nämä meidän emolehmät. Hyvä. Entäs Ilo? Ja ihan sama kuinka paljon ruokaa on nenänivessä, niin silti se uuppaali on aina parhaimman makuinen ja siitä kiistellään sitten, että kuka pääsee sitä syömään. Traktorin kopissa on nyt meidän uskollinen työmies Eero. Nyt kun on poikimisetkin alkanut, niin on ollut vähän apuna tässä. Yhtenä silmästä. No niin, päässä emäntäkin kuvaan. Tässä on meidän kivennäisvarasto. Mitäs kivennäissimelle täällä onkaan? Emokivennäinen, mikä on semmonen peruskivennäinen. Vahva seleeni, ei-vitamiinikivennäinen, koska ollaan luomussa, niin seleenistä tulee helposti puute. Se on semmonen täydennys. Nuolukivet on ja sitten noille kasvaville naudoille omat. Riski emäntä mulla. Olen minä sen huomannut. Onko maistari? Ei. Ottaa vielä enemmän kuin muille. Kyllä se kantaa on tärkeää. Ja siitä näkee heti kuivituksen jälkeen,
tyytyväisiä lehmiä märehtimässä. Paras näky ikinä. Ja sitten tietty toisiksi paras näky on tää. Iso rivi ammuja syömässä. Ja eipä nuo näytä valittava elämästä. No niin, kiitos kun klikkasit meidän videota ja sen takia, minkä takia mä näitä videoita nyt on muutama tehty ja tehdään jatkossakin. Että halutaan vähän näyttää niin pintaraapasua, mitä se täällä meidän Nevalan maatilalla tämä touhu on. Kesät ja talvet ja syksyt ja niin poispäin. Elikkä nimi on Nevalan maatila. Meidät löytää kanssa netistä, Facebookista, Instagramista. Kannattaa tutustua, jos et ole tutustunut. Ja meille saa tulla tutustumaan ja katsomaan meidän ammuja ja arkea. Kiitos.